omaan vetovuoroonsa 4 kilpailija on käynyt ennen häntä vetämättä pulpullin. Kilpailija voi ottaa sen kerran uusiksi, mikäli näin haluaa, ja katsotaan tekeekö Eetu myös sen, eli ottaa tämän vedon uusiksi. Kyllä näin tekee, eli Eetu ottaa tämän vedon uusiksi coachingilla. Eli aina kerran. Yhdistetään tuon 30 kohdalle, mutta näin säännöt ovat yksiselitteiset, eli silloin kun veto otetaan uusiksi, rata ei saa siinä välissä sitten kunnostaa.